Joo, tässä taas. Näistä nähtävästi iskusta kaasuputkea, joka Viron ja Suomen välillä liikkuu, niin on huolestuttu. Tai tämä on sitten normaalia jatkumoa tilanteelle. Kun sisäministeriö valmistelee liikkumisrajoituksia se Inkoon satama-alueelle. Ja täällä satama-alueella on se LNG-terminaalilaiva, joka nesteyttää sitä maakaasua, mitä tuodaan. Eli viranomaisemme on hieman huolestunut asiasta. Ja on se aika paha sinänsä, jos tietoliikennekaapeleita ja maakaasukaapeleita tai putkia, mitä nyt meressä on, niin katkeilee sinänsä. Ja jos rupeaa vähän epämiellyttäviä henkilöitä liikkumaan niin kuin tuossa satama-alueella, no siinä on se aina se tieto. Ne voi valokuvata jotain, ottaa tietoa ja muita. Ja nykyään se tieto liikkuu valon nopeudella. Ei muutama kuva ja hups, ne onkin sitten jossain, ties missä. Ja asiantuntijat voi päätellä muutamasta kuvasta aika paljonkin sinänsä. Satelliitteja ja muita sinänsä, että miten tässä on. Onnettomuuksia voi tapahtua satama-alueella. Jotkut onnettomuudet voi olla vähän autettuja. Varsinkin kun ajattelee LNG-terminaalilaiva. Ja siinä sitten, joka muuttaa sitä nesteytettyä maakaasua niin kuin, tai takaisin kaasumuotoa sinänsä. Ja sinne tuodaan joku kaasulaiva purettavaksi niin sanotusti. Ja siinä voi ollakin mielenkiintoinen tilanne, jos jotain epämiellyttävää tapahtuu. Eli jotain rajoituksia on ainakin aloitettu tässä vaiheessa. Eli tässä rajoitusalueella liikkuminen ja oleskelu on kielletty ilman alueen toiminharjoittajien antamaa lupaa. Eli tässä on nyt pientä muutosta laitettu sinänsä. Eli jotain on tapahtumassa. Tai jostain on varoitettu sisäministeriöitä tai suomalaisia yleensäkin. Siellä voi olla viranomaistasolla vähän suljettujen ovien takana jotain puhutaan. Että ollaan vähän huolissaan. Että jotain on aloitettu tekemään sinänsä. Jos siellä ruvetaan näkemään aseistettuja vartioita, niin siinä vaiheessa kannattaa alkaa tosissaan olla huolissaan. Nyt on vain sellaisia, että ylimääräistä rajoitetaan. Mutta katsotaan, mitä lähtee tapahtumaan tässä vaiheessa. Koska ainahan tilanne voi mennä pahemmaksi. Tässä kaikki. Jatko.